egyptiläisen punkka. Taitaa olla perjantai aamun tää kamera tää. Kyllä. Pyykit hyvin kuivumassa ja kello on 8:30 ja sitten taas rienaamaan. Onks Tommi mitään muistikuvaa, mitä pitää selkää? No. Tu sä oot punainen. Ei kai. Vaan mulla on niin paljon aurinkoa. No. Ei paljon ulkona oltu. Joo, ei tässä kyllä me käytiin niinku sen uimarannan ohi siinä yhdellä videolla, mikä näkyikin, että joo. Käveltiin sitä kautta salille. Joo, siinä me käytiin. Kyllä. Beachillä. Bodybuildingia parhaimmillaan. Joo, selkeä lähtee pauluttamaan. Tämä on selkeä. Sitten ollaan tikis. Tikis vaan tikis. Selkäpumppendaale nyt meneillään, eli autellaan täällä talja pulloverilla ja maataan ylätaljaa siihen päälle. Lapio kaavan vetoja. Yksi lämmittelykierros tehty ja latsit ihan turvaksissa. Hyvin kiskoa latseilla. Sieltä lähtee. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. Diez. Once. Dos. Tres. Catorce. Quince. Wow. Seis. 7 8 9 10 11 12 13 14. Come on. Okay. 5 6 7 come on. 8 9 10 11 12 13 14 Okei, buena. Vähän hevinäkin. Kyllä tuossa alkaa jo niinku mitä 3 sarjaa tehty, niin läskikin kotiin. Lähtee kotiin. Joo, selkä vähän jokissa. Tää on alkuun vasta ilmeisesti. Tuo on tää helvetin kone, mitä Tommi just äsken manaili, ja tähänhän sitä päädytään. Mulla oli 7 tuettuja soutuja. 3 14 15 sitten hyvästä aikaa kenossa köysivetoja.
3, 4, 5, 6, canótami, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tää on helvetin hyvän tuntunen kone. Tosi hyvin keskiselkä. Oh yeah. Narupatskaa. Vaihtelee ilmeisesti. Joo, jos olisi samanlaista koskaan. Kaikenlaista hassuttelua. Joka kerta pikkasen uutuuksia. Joo. Liike valikoima aika kovana. Joo. Teki kaikenlaisia hassutuksia vääntelee näistä vehkistä. Saitte sehän ihan solmua. Hyvässä mielessä. Ja jalat tuolla lattiassa. Peisi korotetulla penkillä ja siitä hyvällä venytyksellä soltuu. Aika mielenkiintoisen tuntunut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja pudotuksen paskaa. Vamos atrás. 10. Ahí. 11.
Tosi, come on, come on. Presse. Presse. Ok. Buena. Ok. Una. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Come on. Seis. Siete. Ocho. One more. Okei. No niin, vähän syttyy siihen sitten. Una. Dos. Napaan painat vaan. Tres. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. Diez. No. Dos. Kolme vielä. Tres. Okei. Okay. Catorce. 15, ok. 16. Hop. 17. 18. Ei helvetti oikeesti. Sama homma jatkuu kuin eilenkin. Siihen loppui sen lysti. Se ei ollut niin lihava kuin se eilisen illan. Joo. Se ei päässyt lentoon ollenkaan. Painovoimaa ei voinut uhmata eilen. Potku ei riittänyt tuossa masinassa. Joo. Kuollutta lihaa oli niin paljon. Kalkkunat kärrymässä. Kohta kämppä haisee kalkkunalle. Joo, mä olisin taas. Kalkkunan pissiä. Se on kyllä hyvä. On, niin helvetin. Joo, ja siis tää on aika täyttä tavaraa. Vähän toisenlaista kuin Suomessa. Ei Suomessa ole tämmöistä. Ei ole jäätävä kuva. Joo, mä oon ihan vitu ison näköinen nyt, kun mä kävelen täällä korokkeella. Pitää tälleen vinottaa ja kuvata, että mahutaan kuvaa. Ei olla menossa nyt Antonion salille, vaan siellä on tää paikallinen kansansankari. Joo. Pako. Pakon salit käymään nyt Antonion lähdössä. Perhehommia tässä välillä, niin antaa äijä huilaa täällä, niin katsotaan huomenna aamu sen kanssa. Täällä on toisella salilla päivistelemään. Joo, sillä on ihan mielenkiintoista nähdä, kun tämä on pikkukylä, niin kuulemma kuitenkin täällä on ihan täällä on usein. Kymmenkunta salia nyt. Niin silleen, että ihan hyviä saleja. Niin... On. Paljon kisaajia kuitenkin, toikin Pako ammattilaisen kisannut. Niin, ihan IFBB Pro, kyllä, joo. Kyllä, niin, se on hyvä termi. Joo, ja sille suoraan sanottuna sopii mulle ihan hyvin sillä, koska toi tää pikkasen palauttavammin ja kokeilee vähän niitä vehkeitä, mitä tuolla löytyy. Ei tehdä juuttipodasta, tehdä niinku hassuttelupodasta. Just näin, tällainen perjantai-illan hulluttelu. Joo, ei täällä ole taas hassua. Huomenna aamulla kelattaa se aamulla. Joo, huomenna aamulla pitää mennä hemmetin aikaisin itse asiassa. Sali aukeaa 10, kun aloitetaan jo 8 jälkeen yhtyttelijöitä. Joo, ja siinä ei ole kauhean paljon aikaa tehdä niitä jalkoja, niin joutuu itse asiassa, mä ainakin joudun lämpäämään ulkopuolella, että ehtii kunnon tekemään, mutta se on huomisen murhe. Nyt pääsee vähän tosissaan hassuttelemaan tuolla jossain alternative-salilla. Sinne päin. Täälläkin on Chikosi. Joo, ja... Suomen rekkaritkin. No joo, tän niminen mäistä. Joo. Nyt ton näköisen jätkän sali. Täällä on ihan kunnolla kisaajia julisteita, seinät täynnä. Ja on suht tilava mesta. Aika hyvin tavaraa. Jep, jep. Levronen kuva. Pohkeita. Tässä ei olla, että ihme jalkaa. Joo, mä käyn vähän sitä päin. Ja aika paljon polvia koukussa siinä itse tavalla, että se
koko pel... Oikeastaan se nilkka vaan liikkuu. Suoraan. Joo. Paikkotreeni. Joo. Nyt siellä on lisää pohkeita. Kova perjantai ilman pumppailua. Selkähöntsäilyy, selkäpumppii, täällä on hyviä laitteita. Täältä on low rowta vastaava. Ihan hyvän tuntun. Keskiselkää ja trapseja. Aika jännä joku Adan-merkkinen Hammeri High Row -kopio. Pikkasen eri tuntunen, mutta aika samanlainen. Hyvin menee selkää, kun on kertaalleen aiemmin tehnyt. Kevyttä hassuttelua. Jep. Piti mennä tähän pumppailemaan vähän venyttävää, mutta aika hevinoloinen laite. Jouduttiin nörtymään ekasarjan jälkeen vähän pudottelee kiloja pois. Hyvän tuntunen silti. Tosi raskas. Yeah. Muy bueno. Sitten tällainen melkein niin kuin Nautiluksen ketju pulloveri tyylinen joku paikallinen kopio. Adani, pakko testata. Tuo on tuo äskeinen Adani. Yllättävän hyvä. Leveni se veto sieltä silleen. Ylhäällä tosi kapea, alhaalla vähän leveämpi ja tosi hyvä supistus latseihin. Oikein parempi kuin se Hammerin kone, mistä se on kopioitu. Thank you.
Vähän tuollainen kakkosselkätreeni ja sulla oli kardiot päälle. Joo. Aika kostea ilma oli. Siellä ilmavaihdo oikein oli. Se on pitu huono olo ihan Suomessa. No. Eikö tuon tuolle kellarikerroksessa, vaikka siellä on niinku ovet auki molemmin puolilta, niin ei se läpi veto toi. Saunassa istus koko ajan. No. Se selkää sai vähän pumppailtua, mutta en tiedä, mulla meni niissä pohkeissa jotenkin, silloin tällöin käy jotenkin oudosti, että rupeaa vähän sattuu siellä niin kuin ihan alhaalla kantapäässä niin kuin lihaksen kiinnityskohdassa tai jänteen kiinnityskohdassa. Outoa paskaa. Ei voi mitään. Vanha ja raihnainen on. Niin. Mäkin olen jo vanha setämies. Silti tää kone vaan säksättää. Ei auta. Hilpeästi hymyil eteen. Nyt on probleema. Kello on, mä itse tiedä mitä se on, mutta 8. Meillä on molemmat treenit tehty, eikä ole mitään tekemistä. Netti ei tule. Huonosti. Ei tää on niinku... Pitää Espanja, opetella Espanjat. Así estas cada día más fuerte y grande. Si. Tollasta settiä vähän nilkkaan, kun... Aika hyviä selkälaitteet siellä oli. Oli. Joo. Se varsinkin se, mikä fucking siellä oli se... No se oli hauska se Adan merkki, kun ne oli kopioinut kaikki hammerit sun muuta. Sitten yksikin kopioinut, niin melkein parempi kuin se hammeri oma. Parempi valkoperi, niin joo. Joo. Ihan näppärä oloinen savi silleen vähän. Sinne näkee tavallaan, että mun kilpailija, mikä on tavallaan itse valinnut laitteet. Niin just näin, joo. Se kyllä vaan niin kuin, ikävä kyllä näkyy aina tuollainen alan ihminen sitten. Positiivisessa mielessä toki. Jep.